Hyvää iltaa. Olen Esa Mangala ja olen Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoulussa yliopiston lehtorina ja olen taloustieteen dosentti ja esittelen teille nyt Ruotsin keskuspankin taloustieteen palkinnon saajat Alfred Nobelin muistoksi. Nämä palkinnon saajat tänä vuonna 2024 ovat Aren Acemoglu, Simon Johnson ja James Robinson. Sekä Acemoglu ja Johnson ovat molemmat MITin, eli yhdysvaltalaisen Massachusetts Institute of Technology yliopiston taloustieteen professoreita, ja James A. Robinson on sitten tuolla Chicagon yliopistossa taloustieteen professorina. Näistä kolmesta, joille siis annettiin yhtäläinen osuus tästä palkinnosta, niin he kaikki ovat ansioituneita saman aihepiirin tutkijoita. Ehkä kuitenkin itse ajattelisin näin, että nimenomaan tämä Aaron Acemoglu on tässä ehkä se keskeinen tutkija ja myöskin ehkä tavallaan keskeisin henkilö tässä Nobelin palkinnon saajien joukossa. Jos katsotaan heidän tieteellistä uraansa, niin tässä on ihan Google Scholarista otettu haku näiden tutkijoiden nimillä. Ja jos katsotte tuolta oikeasta yläkulmasta, siellä näkee viittausten määrä, joita on tehty heidän tekemiinsä tutkimuksiin. Tässä on ensinnäkin Aaron Acemoglun tutkimuksiin tehdyt sitaatit. Siellä näkyy, että niitä sitaatteja on kaiken kaikkiaan yli 400 000 kappaletta, eli 250 000 ja vähän päälle. Eli tämä on hyvinkin merkittävä viittausten määrä ja osoittaa kyllä sen, että Aaron Acemoglu on saavuttanut merkittävän aseman tiedemaailmassa. Ja tuossa näkyy myöskin sitten näitä tärkeimpiä artikkeleita, joita hän on saanut tehtyä. Jos katsotaan Simon Johnsonin viittausten määrää, sekin löytyy myöskin samoin tuolta vasemmasta oikeasta yläkulmasta, melkein 90 000. Ja sitten James Robinsonilta yli 120 000. Jos lasketaan nämä yhteen, niin saadaan hyvin merkittävä luku yli 500 000. Ja jos ajatellaan nyt sitten, miten tämä nyt suhteutuu yleensä tiedemaailmassa, niin vähän tein samanlaisia hakuja myöskin muiden nobelistien, nimenomaan taloustieteen nobelistien viittausten määrään, niin ainakin tuo Acemoglun yli 250 000 sitaattia, niin se kyllä sijoittuu vähintäänkin tuonne hyvälle keskitasolle, jos ajatellaan suhteessa aikaisempiin nobelisteihin. Toki sieltä löytyy suurempiakin viittausten määriä, vaikka Daniel Kahneman, jonka viittausten määrä on selvästi yli 500 000. Mutta sanoisin näin, että kyllä tässä ihan hyvälle keskitasolle ulotutaan näiden viittausten määrässä. Eli kaikki kolme ovat hyvin ansioituneita taloustieteen tutkijoita. Se, mistä nyt sitten he tämän palkintonsa saavat, liittyy siihen, että heidän tutkimuksissaan ja kirjoituksissaan on analysoitu talouskasvun lähteitä ja kansakuntien hyvinvoinnin ja vaurauden selittäjiä, ja heidän mukaansa keskeinen tekijä ovat kansakunnissa vallitsevat poliittiset ja taloudelliset instituutiot. Näillä instituutioilla on oleellinen merkitys, kun pyritään ymmärtämään kansakuntien vaurauden ja toisaalta myöskin köyhyyden selitteitä.
Perinteisestihän taloustieteessä ollaan käytetty näissä talouskasvututkimuksessa, joka se on siis ihan hyvin keskeinen taloustieteen osa-alue, tutkia taloudellista kasvua, niin niissähän yleensä selitteinä käytetään esimerkiksi työvoiman määrää tai työvoiman laatua tai tuotantopääomaa, investointien määrää, tuotantoteknologiaa, koulutusta ja sen sellaisia asioita. Mutta nyt näiden kolmen palkinnonsaajan ansiosta nykyään osataan katsoa syvempiin yhteiskunnallisiin tekijöihin. Näillä instituutioilla siis me tarkoitetaan, voisi kiteyttää näin, että tapoja, joilla ihmiset keskenään ovat vuorovaikutuksessa ja kommunikoivat. Ne on sellaisia yhteiskuntaan luotuja rajoitteita tai syntyneitä rajoitteita, jotka vaikuttaa ihmisten väliseen kanssakäymiseen. Ne voi olla muodollisia instituutioita, kuten vaikka lainsäädäntö, tai sitten epämuodollisia instituutioita, kuten yleensä vain sosiaalisia käyttäytymismalleja, joita sinne yhteiskuntaan on kehittynyt vuosien ja vuosikymmenten, jopa vuosisatojen kuluessa. Ja näiden palkintonsaajien ajatus on se, että kansakuntien menestyminen edellyttää vahvoja instituutioita, sellaisia, jotka puolustavat kansalaisia ja myöskin mahdollistavat kansalaisten osallistumisen kansakunnan toimintaan ja olemassaoloon. Taas sitten sellaiset yhteiskunnat, joissa on heikko oikeusvaltio, heikot instituutiot, siellä tapahtuu usein niin, että käytetäänkin hyväksi sitä väestöä. Sitä väestöä alistetaan, sorretaan ja silloin ei synny talouskasvua tai muutosta parempaan. Eli tämmöisten hyvien instituutioiden voi ajatella rajoittavan yhteiskunnalle vahingollista toimintaa ja toisaalta sitten palkitsevan hyödyllisestä toiminnasta. Nämä palkinnonsaajat hyvin paljon puhuu demokraattisesti toimivista instituutioista, sellaisesta politiikasta, joka tukee demokratiaa ja osallistumista niin, että kansalaiset hyvin laajasti pääsevät osallistumaan yhteiskunnan toimintaan ja talouselämän toimintaan. Ja silloin siitä generoituu talouskasvua, koska mahdollisimman moni kansalaisista pääsee osaksi näistä kasvun tuottamista hyödyistä. Ja tämä puolestaan sitten lisää yleistä taloudellista hyvinvointia ja myöskin siinä sellaista hyvinvointia, joka sitten johtaa muun muassa tuloerojen pienentymiseen. Eli palkinnonsaajien työn kautta nyt taloustieteessä kiinnitetään enemmän huomiota tällaisiin poliittisiin päätöksentekomekanismeihin, jotka sitten tukevat instituutioiden toimintaa. Sinänsä tässä ei ole mitään kovinkaan uutta itse asiassa. Palkinnonsaajat nähdäkseni eivät ole varsinaisesti luoneet mitään uutta teoriaa tai, tai, tai uutta mekanismia, jolla talouskasvu syntyy, mutta että he ovat lisänneet ymmärrystämme siitä, että nämä instituutioiden laatu on merkittävä tekijä talouskasvussa ja hyvinvoinnissa. Ja tässä on tämmöinen selvä syy-seuraussuhde myöskin instituutioista sitten taloudelliseen hyvinvointiin. Ongelmahan näissä instituutioissa on se, että ne muuttuu hyvin hitaasti ja menneisyys vaikuttaa nykypäivään hyvinkin voimakkaasti. Heillä on laaja tieteellinen tuotanto, mutta ennen kaikkea nostaisin esille 3 tällaista kirjaa, jotka on kaikki suomennettukin, joista ehkä tärkein on tämä The Narrow Corridor, eli se on suomennettu nimellä Kapea käytävä. Suosittelen sen lukemista. Toinen kirja, Miksi maat kaatuvat,
Ja sitten uusin kirja näistä on Valta ja edistys niminen kirja. Ja ehkä niin kuin heidän tärkeimmät ajatuksensa on nimenomaan kiteytetty tuohon kapea käytävä kirjaan. Siinä, siinä kirjassa oikeastaan ajattelisin, että tämä keskeinen kuvio on tässä. Se on suoraan lainattu tästä kapea käytävä kirjasta. Se todella nimensä mukaisesti kuvaa hyvin tällaista kapeaa tilaa, jossa yhteiskunnan on mahdollista toimia, jossa se hyvinvointi pääsee generoitumaan. Että tässähän akseleina on valtion voimakkuus ja sitten toisaalta tällä kansalaisyhteiskunnan voimakkuus täällä vaaka-akselilla. Ja se kapea käytävä näiden kahden voiman välisessä tasapainotilassa on tosiaankin hyvin kapea. Että hyvin helposti se valtio, siis julkinen sektori, julkinen koneisto, alkaa alistamaan kansalaisia. Hän käyttää tästä valtiokoneistosta symbolista nimitystä Leviatan. Siinä on viittaus Thomas Hobbesin kuuluisaan kirjaan. Eli tämmöinen despoottinen Leviatan on valtio, joka alistaa, kontrolloi, säätelee, rajoittaa kansalaistensa vapaata toimintaa. Esimerkkinä Kiina. Taas sitten mikäli taas sitten tämä on liian heikko tämä julkinen sektori ja valtio, eli tämä Leviatan on äh, vallan loistaa poissaolollaan, niin sekin on huono seuraus, koska silloin ei synny sellaisia mekanismeja, jotka suojelee kansalaisia, lisää osallistamista yhteiskunnan toimintaan ja myöskin antaa kannusteita kehittää yhteiskuntaa eteenpäin. Eli tässä ihannetila on tässä kapeassa käytävässä ja käyttävät tästä nimitystä kahlehdittu Leviatan. Ja näiden kahden voiman välillä tässä täytyy tasapainoilla. Eli se kahlehdittu Leviatan on sellainen, jossa yhteiskunta ja valtio valvoo lakia ja järjestystä, ratkoo kiistoja rauhanomaisesti, suojelee heikkoja ja myöskin luo taloudellisia mahdollisuuksia ja kannustimia, edistää taloudellisen vaurauden kestävää nousua. Mutta että se käytävä on tosiaankin hyvin kapea. Eli tämmöinen taloudellinen ja yhteiskunnallinen vapaus itse asiassa on aika harvinainen olotila ihmiskunnan historiassa. Ja tätä varten täytyy todella taistella ja ponnistella sitä kohti, että pysytään tässä kapeassa käytävässä. Niin kuin heidän mukaansa juuri länsimaissa, Yhdysvalloissa, Iso-Britanniassa ja varmaan myöskin täällä Suomessa me ollaan pystytty tasapainoilemaan ja ollaan tämmöisessä kapeassa käytävässä. Mutta se ei ole itsestäänselvyys. Ja mä vielä haluaisin sanoa, että tuossa on mielenkiintoinen liittyen tähän viimeiseen esittelemääni kirjaan, joka oli siis tuo Valta ja edistys, niin siinä he myöskin mielenkiintoisesti käsittelevät teknologian kehityksen tuomia mahdollisuuksia ja myöskin uhkia. Eli tämä kapea käytävä ajattelu voidaan myöskin heijastaa tulevaisuuteen liittyen vaikka teknologian kehitykseen. Eli ennakoiko vaikka tekoälyn kehitys, sekin on aika kapea käyttöön, miten tuo teknologia meihin tulee vaikuttamaan. Onko se mahdollistavaa, onko se hyvinvointia lisäävää vai onko se alistavaa ja despoottista? Syntyykö digitaalisia diktatuureja, niin kuin esimerkiksi Kiinassa on vaarana, vai kannustaako se ja mahdollistaako se teknologia aivan uudenlaisen ja entistä vahvemman hyvinvoinnin kehittymisen? Siinäkin ollaan kapeassa käytävässä. Eli tällaisia ajatuksia näillä palkinnon saajilla. Eli kiteyttäisin näin, että he ovat lisänneet ymmärrystämme siihen, että tällaiset yhteiskunnalliset instituutiot ovat
tärkeitä hyvinvoinnin lähteitä. Kiitos.